Hei, olen Jarno Liminen, olen johtajana Instassa ja Aalto-yliopiston kyberturvallisuuden professori. Tänä päivänä on hyvin tärkeää ymmärtää niitä isoja trendejä, mitä meidän ympärillä tapahtuu. Ja ehkä isoin trendi, mikä vaikuttaa yhtä lailla suomalaiseen yhteiskuntaan, yrityselämään kuin meidän jokaisen arkeen, on digitalisaatio. Siis käytännössä, miten tämä digitaalinen maailma ulottaa lonkeronsa jotakuinkin kaikkialle. Mutta yhtä tärkeää kuin tämä digitalisaation mahdollisuuksien hyödyntäminen on huomioida se, että me kyetään näistä digitalisaation mahdollisuuksista nauttimaan parhaalla mahdollisella tavalla, meidän on otettava myöskin turvallisuusnäkökulmat huomioon. Ja silloin me puhutaan kyberturvallisuudesta, eli digitaalisen maailman turvallisuudesta. Tärkeää on myöskin muistaa se, että täydellistä turvallisuutta ei ole täällä fyysisessä maailmassa, eikä sitä ole myöskään täällä digitaalisessa maailmassa. Eikä koskaan tule olemaan. Sähköt katkeaa aina välillä, informaatio ei aina toimi, eikä aina sinne Facebookiinkaan pääse. Ja mä itse uskon, että keskeisimpiä asioita, kun me puhutaan turvallisuudesta, on jatkossa se, että mikä on suomalaisen yhteiskunnan, yrityselämän ja meidän jokaisen henkilökohtainen, niin henkinen kuin fyysinen sietokyky. Siis kyky sietää erilaisia häiriötilanteita, kun asiat eivät toimikaan. Ja tämä on asia, joka tulee korostumaan.